tosiaan asiallisjoukkueen perspektiivistä kupsipäivällä, ja hän onko varma. Miten niin tänään varmasti maukkaat 3 pistettä, lukemin 2-1. Millaisella pelillä nämä pisteet tuli? Joo, harvinaista herkkua on mukaan ollut selkeästi niskan päällä näin meidän keskinäisissä peleissä, mutta tänään lähestyttiin vähän eri tavalla, että lähdettiin pelaamaan vähän selkeämmin Honkaa pois, vähän alempaa. Ei haluttu juosta hirveän paljon pallon perässä, ja toimi aika hyvin, että ei Honkaa saanut Virtaselle yhtään torjuntaa, laukauksia siellä kyllä tuli, mutta Virtaselle yhtään torjuntaa, että sillä lailla pitää olla tosi tyytyväinen meidän puolustuspelimme. Meillä oli iso teema teamwork tänään, että joukkueena tehdään hommia, ja tänään se toimii tosi hyvin. Muutama muukin paikka, että olisi voitu tappaa se peli sen toisen puolen alussa melkein, mutta totta kai tosi tyytyväinen peli ja niin sanottu, niin hyvä joukkueen peli. Atsa Jolman päävalmentaja Vesa Vasa, tänään harjoittava 2-1 tappia. Miten näet ottelun kulkuneen? No, valmistauduttiin ehkä erilaiseen kupsiin, mutta silti ei pystytty sitten mukautumaan noin passiiviseen ja selkeästi meillä on ongelma siinä, että ei pystytty jostain syystä luomaan etua siinä ensimmäisessä vaiheessa ja sitä kautta sitten murtautumisvaihe on niin vaikea, mutta pakko sanoa, että kupsi oli tänään parempi joka osuudella, että ne ei olla tällä hetkellä tarpeeksi hyviä niin etenemisessä, murtautumisessa kuin silloin kun menetetään pallo tai silloin kun puolustetaan korkealta tai matalalta tai voitetaan palloita. Valmistautuminen ei selkeästi onnistunut ja voi olla, että vastustaja oli hyvin valmistautunut ja pystyi ottamaan meidän vahvuudet pois, mutta jotenkin tuntui, että kyseellä oli paljon myös meidän niin kuin vajaata toimintaa koko pelin ajan, ettei ollut missään myös parhaimmillaan. Ja meidän pitää myös tehdä jotain, että me ymmärretään, miten paljon töitä yksi peli vaatii ja miten paljon se vaatii myös laatua. Ja semmoista keskittymistä jokaiseen suoritukseen. Liian paljon tulee helppoja virheitä ja joukkueen tekeminen ei ole tarpeeksi hyvä. Joo. Media edustajilla kysyttävää. Jani, joku kommentti Saksmannista Savonsalmiin varten. Se rooli kentällä ei näytä yhtään erilaisista kuin millään muulla kaudella, mutta se on puolivälissä kautta ihan maaliin uskossa. Joo, no Saks on Saks viime kaudella jo, niin kuin mä sanoin, Saksille viime kaudella jo kauden lopussa nousi niin kuin tilastollisestikin Veikkausliigan parhaaksi keskikenttäpelaajaksi. Tuo on tuollainen vähän, niin kuin, miten se sanoo, tuommoinen raata ja hiljaisen työn tekijä, mutta äärimmäisen arvokas pelaaja joukkueelle. Mutta vaikea sanoa, että mistä tämä maalivirhe johtuu. Et tietysti Saks on laukannut paljon, ne on tullut 16 takaa, kaukolaukauksessa on tullut aika paljon maaleja, mutta niin, ja molemmilla jaloilla, että toinen maali on vasemmalla jalalla vaikka kolmas, mutta kun on hyvin reagoiva pelaaja tuolla boksin ympärillä, niin noita paikkoja tulee, ja sitten kun pelaaja saa tuommoisen flow päälle, niin sitten se vaan jatkuu, mutta Saks on ollut oikeastaan nämä koko sen ajan, kun mä oon ollut Kuopiossa, niin meidän tärkein pelaaja monellakin tapaa. Mutta hienoa, kun pelaaja saa onnistumisia, ja niin se voi johtaa vielä. Viime kaudella Pennanen teki vähän enemmän kuin ehkä odotettiin niitä maaleja, niin se on tällä kaudella sitten Saksmanin vuoro. Mutta äärimmäisen tärkeä pelaaja meille. Ja ehkä kiva, että tulee maaleja, mutta kyllä se Saksin arvokaus mitataan vähän ehkä muissa asioissa. Ottaa ison määrän katkoja ja voittaa kakkospalloja, mutta niin kuin äärimmäisen hyvin tosiaan reagoiva pelaaja. Lisää kysymyksiä medialta? Ei taida olla, niin päättää päälle. Yes, kiitoksia. Kiitos.